Hei vaan! Minä olen Sotungin lukion biologian opettaja Pasi Vilpas, ja me olemme nyt Sotungin virtuaalilukiossa Second Lifeissa. Vuorossa ovat Second Lifein keskeisimmät toiminnot. Jos pelimaailmat ovat sinulle tuttuja, Second Lifeissa pätevät samat näppisoikotiet kuin peleissäkin. Kätevimmin täällä pääsee liikkumaan näppäinten nuolilla, mutta sen lisäksi on koko joukko Second Lifein omia toimintoja. Alapalkkiin on sijoitettu niistä osa. Osittain niitä löytyy myös täältä vasemmasta sivupalkista. Ja vielä yläpalkkiinkin on laitettu joitakin toimintokomentoja. Alapalkin Walk, Run, Fly on toiminto, jonka aktivoimalla saat eteesi nuolia. Nämä toimivat ihan niin kuin näppiksenkin nuolet. Alareunassa on kävelyä, juoksua ja lentämistä koskevat painikkeet. Ja kun saat avattaresi ilmaan, siellä voit ohjailla sitä jälleen näppiksen nuolilla. Voit myös irtautua omasta avatarhahmostasi. Se tapahtuu kameran hallintalaitteella. Ne ovat tämän näköiset nuolet. Oikeanpuoleisilla nuolilla kamera liikkuu suoraviivaisesti. Voit katsoa, mitä lähiympäristössä on, ilman että sinun tarvitsee liikuttaa koko avatar-hahmoasi. Ja vasemmanpuoleiset nuolet tässä toiminnossa kiertävät kameraa joko horisontaalisesti tai sitten pystysuunnassa niin, että pääset lintu- tai sammakkoperspektiiviin. Näiden nuolten välissä on myöskin zoomitoiminto. Tuota pallosta liuuttamalla pääset sitten zoomailemaan. Alapalkissa on chattitoiminto. Ja sen kun aktivoit, tulee vasempaan alareunaan pieni ikkuna, johon voit kirjoittaa viestejä. Nämä viestit näkyvät kaikille lähellä oleville avattarille. Jos olette käyneet pitkän keskustelun, silloin tätä nuolta aktivoimalla saat näkyviin sen keskustelun kokonaisuudessaan. Alapalkissa on myöskin mahdollisuus aktivoida puhetoiminto. Nyt näet tuolta minun yläpuoleltani nuo vihreät ja punaiset kaaret. Niiden näkyminen on merkki siitä, että puhumista tapahtuu. People on toiminto, jonka avulla pääset näkemään omia ystäviäsi. Täällä avautuu niin sanottu minimap. Siellä on vihreä pallonen kartalla aina sillä kohtaa, missä on joku toinen avatar. Ja kun viet kursorin näiden pallosten päälle, näet vielä, että keitä nämä muut avattaret ovat. Täällä näyttäisi olevan nyt Nunu Linette. Ja minun oma tämänkertainen avatar-hahmoni on Motto Tulliman. People-toiminnolla voit myöskin tsekata omien kavereittesi tilanteen. Kun tutustut täällä muihin avattariin, voit ryhtyä heidän kanssaan ystäväksi, silloin he ilmestyvät tänne sinun My Friends -ystäväluetteloon. Ja minä näen täältä, että täällä on selvästi nyt aktiivisena Nunu Linette. Hän on jossakin Second Lifeissa. Ja jos haluan Nunu Linetten tänne luokseni, voin lähettää hänelle tästä teleport-kutsun. Kirjoitan tähän ikkunaan, että tulepa tänne. Sen lähetettyäni Nunu saa minulta viestin, johon hän voi sitten vastata myönteisesti. Silloin hän tulla tupsahtaa luokseni. Vastaavasti, jos minulla on kahdenkeskistä asiaa Nunu Linetelle, voin täältä lähettää pikaviestin hänelle. Tämä on sellainen viesti, tämä IM, eli pikaviesti, jota kukaan muu ei pääse näkemään. Tämän avulla voi isossakin porukassa puhua pahaa muiden selän takana, miksei sitten myös hyvääkin. Voin myös olla hänen henkilökohtaisesti ääniyhteydessä toiminnalla Call. Ja hetken päästä, kun tutustumme täällä vasemmassa sivupalkissa oleviin toimintoihin, niin ilmenee, että
mikäli löydän jotakin mielenkiintoisia esineitä täältä Second Lifeista tai jos saan vaikka jonkun mukavan muistilapun, voin antaa senkin haluamilleni henkilöille. Voin täältä esimerkiksi vaikkapa Aimo Rasan aktivoida, sen jälkeen avata täältä Share-toiminnon. Ja kun tähän ikkunaan raahaan tuolta minun tavaraluetteloista, niin sitten jonkun vaikkapa muistilapun. Otetaanpa tuolta, minulla sattuu täällä olemaan täällä muistikorteissa vaikkapa tämmöinen geenit-runo. Voin tiputtaa sen tuohon Aimo Rasan ikkunaan ja sinne lähtee minulta sitten viesti. Ja siinä vaiheessa, kun Aimo tulee seuraavan kerran Second Lifeen, hän heti huomaa, että jaha, Pasi lähetti minulle tällaisen notes cardin, eli muistikortin. Näin siis People on aika mukava toiminto. Näet siitä, keitä ystäviäsi on linjalla, voit lähetellä heille kaikkea kivaa. Ja sen lisäksi näet, ketkä ovat lähellä ja voit sitten suunnistautua heitä kohti. Vasemmassa sivupalkissa on maapallon kuvake. Tämä on toiminto, johon jemmataan niin sanottuja landmarkkeja. Jos minusta tuntuisi, että tämä paikka vaikka olisi kiinnostava, minä silloin täältä yläreunasta klikkaisin World ja Landmark This Place. Kun klikkaan tuota kohtaa, teet tästä landmarkki, avautuu tämän näköinen pieni viesti. Ja tähän voin antaa sille otsikon. Täällä lukee, että Sotunkin oppimispolku, jos tämä ei minua kauheasti miellytä, voin kirjoittaa siihen vaikka, että trooppinen saari. Ja kun sen jälkeen klikkaan Save, tämä kyseinen paikka menee tänne Landmark-luettelooni. Landmarkit ovat siinä mielessä käteviä, että näiden avulla on mahdollista siirtää itsensä hyvin nopeasti uuteen paikkaan. Voin valita täältä vaikka Sotunki biologian rantahuvila, sen jälkeen klikata tuosta teleport, ja kun hyväksyn tämän teleport-käskyni, päädyn yhdessä suhauksessa tuohon kyseiseen kohteeseen. Otin suunnaksi biologian rantahuvilan, eli biologian laboratorion. Annetaan näkymään hetken aikaa tässä aktivoitua. Tämäkin on oikein kiva paikka. Ja kun uuteen paikkaan tulee, silloin usein näillä kameranhallintalaitteilla on kiva sitten vähän katsoa heti ympärilleen. Ei tarvitse lähteä ryntäilemään, voi alustavasti tässä hiukan kameraa siirtää ja tutkia, että mikä tämä yleisvaikutelma on. Toisaalta näkee myös heti sen, että onko muita avattaria linjoilla. Tällä biologian rantahuvilassa on noita äskeisiä landmarkkeja koskeva hauska toiminto. Täällä on tämmöinen pyöreä kivi, ja sitä kun klikkaat kerran, niin avautuu jälleen tämmöinen pieni ilmoitus, se tulee tässä tapauksessa nyt tänne oikeaan yläreunaan. Kun klikkaan tästä Keep, avautuu yksi note card, eli muistilappu. Ja tämä muistilappu onkin nyt sitten monta kilometriä pitkä. Tässä on otsikkona, että terveisiä Sotungin lukiosta. Ja tämä sisältää landmarkkeja, noita äsken läpikäytyjä. Täällä on suuri määrä väliotsikoita, ja niin kuin huomaat, ne ovat sinisiä, alleviivattuja, eli perinteisiä linkkejä. Jokaisen alla on pieni kertomus siitä, mitä tässä kyseisessä kohteessa on, ja mitä voisit käydä siellä kokeilemassa. Tässä taitaa olla useampi kymmentä erilaista, pääasiassa Sotungin lukion alueella olevaa kohdetta, joita on kiva käydä vierailemassa. Aina kun aktivoit täältä jonkin näistä kohteista, se siirtyy automaattisesti sinulle landmarkkeihin. Ja vaikka menet uuteen paikkaan, niin tuo alkuperäinen muistilappu pysyy koko ajan tuossa auki niin, että sinun on helppo käydä näitä kohteita sitten läpi lisääkin. Tästä siis aina valitset vain, että teleport ja siirryt uuteen paikkaan.
Vasemmassa sivupalkissa on myöskin hakutoiminto, tämä suurennuslasi. Sen takaa avautuu Search-ikkuna, ja tähän Search-ikkunaan voit sitten kirjoittaa haluamasi kohteen tai vaikka henkilön nimen. Jos tiedät jonkun toisen avattaren, niin löydät hänet tästä. Minä kirjoitan tähän nyt vaikka, että Sotunki. Ja tuossa lukee Everything. Ei haittaa, vaikka siinä on Everything, mutta voi yhtä hyvin valita suoraan, että nyt etsitään paikkoja, Places. Ja tämän jälkeen, kun klikkaa tuosta, että Search, niin täältä tulee näkyviin hakutuloksia. Nyt tämä ylin Sotunki tässä vie sitten sinut Sotungin lukion tervetuloalueelle, meidän niin sanotulle ykkössaarellemme. Aito ja alkuperäinen Sotungin ykkönen. Ja näin, jos Second Lifein kirjaudut, niin klikkaapa tuota suurennuslasia ja tule suoraan Sotungin alueelle. Suurennuslasin yläpuolella on pieni matkalaukku. Tämä on niin sanottu inventory, eli jonkinlainen tämmöinen tietovarasto. Ja täällä on kansioita, sieltä löytyy esimerkiksi vaatetus, clothing. Sitten täältä löytyy nuo äsken mainitut landmarkitkin. Halutessasi voit katsoa, että mitäs landmarkkeja minulla taas täällä olikaan. Ja sitten täällä on tuo muistilappujen osasto note cards. Näitä sinulle aina ropisee muun muassa tältä Sotungin lukion alueelta. Jonkin verran oppimateriaaleja nimittäin on muistikortteina, muistilappuina täällä. Yläpalkin toiminnoista tuli jo läpikäydyksi landmarkkien tekeminen. Tärkeä kohta on täällä ylhäällä nappula Me. Kun aktivoit sen, niin sieltä löytyy muun muassa asetuksia. Ja nämä asetukset ovat kohdassa Preferences. Kun aktivoit sen, sieltä takaa löytyy esimerkiksi näkymän tarkkuutta koskeva säädin. Se on täällä kohdassa Graphics. Jos tuntuu, että oma koneesi esimerkiksi vähän laahaa, niin täältä voit tätä kuvan tarkkuutta vaihtaa hieman rennommaksi. Minulla se on nyt kohdassa High, mutta jos sen panee vaikka kohtaan Mid tai Low, silloin vähän heikompikin kone jaksaa pyörittää. Äänitoimintoja ajatellen täällä on kohta Sound and Media, ja siellä on tätä yleistä äänitasoa koskeva säädin. Minä olen pannut sen ihan täysille. Ja sitten täällä on tällainen kuin Allow Media to Autoplay, eli anna automaattisten äänitiedostojenkin sitten soida. Siinä on automaattisesti täällä ruksi, mutta jos jostakin kumman syystä se sieltä poistuu, niin silloin voi olla äänihäiriöitä. Täältä voit myöskin sitten valita, että kuuluvatko äänet sillä tavalla kuin mitä kamera antaisi ymmärtää. Eli jos olet vaikka porukassa, jossa keskustellaan ja siirrät kameran kauaksi omasta avattarestasi, niin silloin ääni vaimenee, jos sinulla on tässä ruksi. Mutta toisaalta, jos haluat huidella siellä täällä ja jutella kavereiden kanssa kuitenkin tehokkaasti, niin sitten kannattaa panna tuohon avatar positioniin tuo pallonen. Näitä aina silloin tällöin joutuu vaihtamaan. No sitten täällä on liikkumista ja näkymää koskeva säädin Move and View. Ja täällä voit säätää sitten sitä, että kuinka kaukana kamera on itsestäsi. Eli tämä distance vaikuttaa siihen. Ja toisaalta sitten etäisyyden ohella myöskin kuvakulmaa voi olla joskus tarpeen vähän säätää. Kun tätä liikuttaa, niin voi saada kanssa sitten itselleen sopivimman tällaisen katselunäkökulman tähän ympäristöön. Se on myöskin hauska toiminto. Sen kummempia
toimintoja ei tuolta preferences eli asetukset osastolta mielestäni tarvitse näin alkuvaiheessa ainakaan sinun hallita. Sotungin lukion alueellakin on joitakin paikkoja, joissa avattaresi alkaa esimerkiksi tanssia. Voit valita itsellesi sopivan tanssianimaation. Ja näissä tilanteissa voi joskus käydä niin, että tuo animaatio jääkin sitten päälle. Se ei pääty millään. Ja silloin täältä kohdasta Me ja Movement löytyy tällainen kuin Stop Animating Me. Se on sellainen viimeinen hätävara, jos tuntuu, että jää joku liikkumisvaihde päälle. Animaatioksi katsotaan myös istuminen. Joskus voi olla, että avattaresi jää istuma-asentoon, vaikka oletkin jo noussut seisomaan. Ja silloin voi kokeilla tätä. Uiminen on muuten kanssa yleinen toiminto, joka täällä animoidaan. Ääniasioita varten täällä oikeassa yläkulmassa on tuollainen kaiutin, joka myöskin toisinaan on sitten hyvä tsekata, että onko se, ovatko äänet kovalla vai ovatko ne hiljaisemmalla. Minä laitoin tästä omasta koneestani kokonaan äänet pois, sen takia minulla on tuolla tuo kielletty ajosuunta, mutta se on ihan näppärä. Ja jos joskus käy niin, että täällä joku ääni häiritsee sinua, vaikkapa joku linnunlaulu tai heimotanssi, niin sen saat sitten täältä poistettua klikkaamalla tuosta Stop. Stop all media, music, video, web pages. Kaikki media, mikä häiritsee, niin sen saa tuolta sitten keskitetysti poistettua. Ja arvaatkin, että jos joskus tulee ongelma, että joku media ei näy, niin saattaakin olla, että tuonne on unohtunut sitten tuo kyseinen asetus päälle. Luullakseni olet nyt saanut sellaisen pienen tietopaketinne, että pärjäilet täällä ominkin voimin. Tervetuloa kovasti tänne Sotungin lukion virtuaalimaailmaan Second Lifeissa.